Hämäkin tulloo sinne. Tulehan poikki. Tulee poikki. Tulee poikkeamaan. Tulee. On sulla isoja poikia. On isoja poikia. On. Tulepa näyttämään, kun vähän kuvaattaa. Tulee näyttämään. Tulee. Joko työ kohta lähette lentämään. Joko kohta lähette lentämään. Tulee. Tulehan poikki. Tulehan poikki. Niin, sillä lailla vähän näyttämään. Ukolle pikkusen näyttämään. Tulehan pois. Tulee poikki. Tulee pois. Elää pelekki. Ei tarvitse pelätä ollenkaan. Lukehan poikki. Noi isoja poikiahan sulla on, sinä oot saanut niitä. Voi tokkisa, että on hyviä poikia. Paljon on poikia. Ei, tulehan tänne. Tulehan pois, tulee. Noin ikään. Ja silleen kuivatella. Antaa poikkaan kuivatella sillä lailla. Niin. Justi. Voi tokki, se tulukehan pois. Tulukee pois. Tulukehan pois. Tulukehan pois. Niin, siinä vähän kiviä syöt. Voi tokki se, kun sulla on nättiä poikia. On nättiä poikia. Tämä on emä tämä keulassa. Niin. Tulukehan pois. Tulukee poikki. Tulukehan pois. Voi että on poika. Isoja poikia. On isoja poikia. Tulukehan pois. Nättiä ootte. Kyllä sinikoita on kaikki. Niin, sillä lailla. Kohta lähette lentoon, niinkö työ tiedät? Kohtako työ lentoon lähette? Joo. On nättiä poikia täällä. Kylläpä on mukava, kun on noin nättiä poikia. Tulehan pois, tulee. Tulee poikki, Tulehan pois. Noin. Sinne mä häinäytän. Ei, just. Pitääköhän puhtana ukon tannelissa jooks. Joo, pitääköhän puhtana. On isoja poikasia, sulla on. On sulla isoja poikasia. Ei. On se mukava. Ei, on se mukava. Ei, tulukehan pois. Noi isoja kotyö ootte ollut. Ei. Voi tokki se kohta lähette lentoon kaikki. Eikö lähette? Voi tokki. Ei. Emä on tässä. Tämä on se emo siinä. Ja on muutun poikas. Ei, tulitko sinä näyttämään pojille? Vietkö sä vähän välillä uimaan? Viet. Ei, sinne uimaan. Sinne pane. Kato, kun siellä on muitakin. Minnekä ne muut on jää? Älähän vielä lähde mihinkään, kun ottaa kuvia. Ei. Sillä lailla vähän venytellään siinä. Mukavahan se on. Ei. Ei on. Ei. Justiinsa siellä häänikossa syyvä. Joka kohtaa. Noin. Tulehan poikki. Tulee. Siinä on mukava uiskennella. Oh. Ei. Missä muut on tuolla syömässä äänikossa? Eikö ne kaikki olekaan, kun tuohon pois?
Ei, kun tuohan pois. Harvoin saa noin hyvin kuin. Ei, siellä on teillä hyvät polta. On sulla isoja poikasia. Joo. Sinä zoomailet silleen. Joo. Anna, kun minä oon syöttänyt.